Tänään torstaina pidettiin hieno tilaisuus tuossa Porin Eetun aukiolla. SKP:n perusturvakiertue käväsi Porissa. Ja sitten paikan päällä Eetun aukiolla sitten paisteltiin muutama muurinpohjalettu ja puheltiin ihmisten kanssa tärkeistä asioista. Samalla tämä perusturvakiertueen käynti Porissa oli myöskin virallinen kampanjan avaus SKP-satakunnalle. Eli paikan päällä oli myös satakunnan piirin kansanedustajaehdokkaita. Ja tämä SKP-satakunnan kampanjointi ja ehdokkaiden kampanjointi tulee nyt sitten kiihtymään ihan lähiaikoina, koska me ollaan päätetty aloittaa tällainen maakuntaa koskeva kiertue, vaalikiertue, missä me kierrellään eri paikkakuntia satakunnassa ja tullaan sitten juttelemaan siellä paikallisten ihmisten kanssa asioista, että mitä mieltä he on hallituksen politiikkaan tai miten heidän mielestään asioita pitäisi ryhtyä kehittämään. Ja tietenkin me ehdokkaina pidetään siellä lippua yllä, että mitkä on ne meidän ratkaisut näihin Suomen ongelmiin, mitä kyllä riittää aika paljon tällä hetkellä. Mutta nyt viikonloppuna mä oon menossa Marx-opistoon. Se pidetään Hauholla Hämeenlinnassa ja siellä on taas tarkoitus sitten opiskella marxilaista teoriaa. Mutta siitä kiertueesta on sitten tulossa ensi viikolla lisää infoa, joten näillä näkymin palaillaan.